No niin, mä ajattelin, että mä voisin, nyt kun teen näitä päivän Raamatun kohtajuttuja, niin voisin myös vähän kertoa, mitä siitä kohdasta tulee mulle mieleen. Tämän vinkin sain läheiseltä ihmiseltä. Mutta nyt siis päivän Raamatun kohta, Psalmi 46, jakeet 2-4. Jumala on turvamme ja linnamme, auttajamme hädän hetkellä. Sen tähden emme pelkää, vaikka maa järkkyy, vaikka vuoret vaipuvat merten syvyyksiin. Meret pauhaavat ja kuohuvat, vuoret vapisevat Jumalan suuruuden edessä. Eli mitä tästä tulee mieleen, niin meidän ei tarvitse pelätä yhtään mitään, koska Jumala on meidän kanssamme. Jos me pelkäämme jotain tai stressaamme jotain asiaa, niin se voidaan jättää Jumalalle, koska se asia heikkenee ja järkkyy Jumalan edessä, koska Jumala on niin suuri ja mahtava. Niin kuin Jumala on meidän turvamme ja linnamme, auttajamme hädän hetkellä, niin se hätä ei ole niin suuri, kun Jumala puuttuu peliin ja me annamme sen Jumalan huolehdittavaksi.